Melbourne Shuffle. On räiviä klubitanssi kasvatti 1980-luvulla. Mutta tänään minä näytän teille, että miten minä itse shufflaan. Tämä perusliike Running Man, jonka minä juuri tuossa näytän, näin, on perusliike, jota käytetään Melbourneissa hyvin paljon. Ja muistakaa, että älkää sitten nostako niitä kantapäitä, koska se näyttää, tossa on hyvä esimerkki, miltä se näyttää. Ja sitten, miltä se näyttää ilman, että nostaa kantapäitä. Tosin, mun Running Man saisi olla pidempi, mutta ei nyt kannata miettiä sitä. Ja vielä tosiaan Running Man kannattaa ottaa hitaasti ja nopeuttaa. Ja sit voit koittaa hardcorea tai johonkin, mutta mulla murtu jalka oikeasti, niin mä en pysty enää niin hyvin. T-steppi. Liike, missä vaihdat painoa kantapäältä varpaisiin. Tässä on hyvä esimerkki siitä, että miten liikutaan jalkoja ja sitten vauhdin kanssa. Huomioikaa, että minun oikea jalkani on vielä vähän bad condition. Liike 3. Kicks. Siinä tehdään vähän T-stepin jalkaa tai liuutat itsesi painon avulla. Ja miksi tuo näytti siltä, että minä nostuin arveliin. Mutta liuutat itsesi painon ja sitten potkut, mutta minulla on tosin vielä harjoiteltavaa sen jalan murtumisen jälkeen, joten en ole itse hyvä. On ollut erilaisia kikkejä, tossa äsken näitte front kickit, mitä mä oon nähnyt joissain videoissa. On olemassa monia eri tapoja tehdä spin, mutta näin minä ne teen. Ja koska mulla on vielä harjoiteltavaa siihenkin, mutta seuraavaksi näytän hitaasti miten mä teen sitä. Ja nopeuden hiukan. Mutta mulla on hyvä vauhtia, niin se ei näytä niin hyvältä. Seuraavaksi puhutaan käsiliikkeistä. Kyllä, juuri noista. Kädet liikkuvat suplen mukana yleensä. Älä pidä tommosia käsiliikkeitä. Äläkä tommosia. Vaan mieti omat käsiliikkeet uniikit. Itsellä on tämmöiset käsiliikkeet. Mutta noissa on vielä harjoiteltavaa. Että ne ovat työn alla. Ja shuffleen voi lisätä monia eri trikkejä. Se pystyisi kääntymisiä, pieniä spinnejä ja kaikkea. Että periaatteessa voit tehdä omasta shuffletyylistä niin uniikin kuin haluat, kunhan siinä ei ole aloittelijoiden virheitä. Kiitos, että katsoitte tutoriaalini ja toivottavasti saitte jotain hyötyä.